Edustaja Vehviläinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Minulla on ollut nyt eduskuntakauteni viimeisellä kaudella, viimeisenä vuonna, ilo olla mukana tulevaisuusvaliokunnan työssä, ja muutama sana tästä selonteosta ja palaan vielä tähän tulevaisuusvaliokunnan rooliin puheenvuoroni lopussa. Ensinnäkin kuulimme kyllä laajasti asiantuntijoita tästä selonteosta, vaikka aikataulu oli tiukka ja tämä käsiteltiin viime viikkojen aikana, eikä sillä pidemmällä perspektiivillä, joka olisi ehkä ollut kaiken kaikkiaan asiallista tämän selonteon osalta. Henkilökohtaisesti näistä asiantuntijakuulemisista niin haluan nostaa esille yhden asian. Eli kun tämä selonteon ensimmäinen osa piti sisällään 4 eri skenaariota Suomelle vuoteen 2040, ja ne oli tehty monipuolisesti, poikkihallinnollisesti eri ministeriöiden virkamiehistön voimin, niin siitä huolimatta asiantuntijakuulemissa nousi esille, että näissä skenaarioissa ei ollut otettu huomioon kuitenkaan niitä niin sanottuja mustia joutsenia ja yllätyksellisiä elementtejä riittävällä tavalla. Ja itse ajattelen niin, että jatkossa, kun tulevaisuusselontekoja tehdään, niin tätä puolta pitäisi ehkä korostaa, ja muutenkin kaikessa tulevaisuustyössä. Arvoisa puhemies, nämä skenaariot antoivat paljon osviittaa siihen, että meillä ymmärretään kyllä tämä globaali riippuvuus, mitä eri mailla on toisiinsa nähden, myös suurvaltakilpailu, erilaiset globaalit ongelmat, ilmastonmuutos, väestönkasvu ynnä muuta. Mutta sitten ehkä yksi asia, jota haluan tässä myös taas painottaa, niin on se, että ymmärrämmehän me sen, että me olemme ajautuneet tilanteeseen, jossa meillä on vastakkain autoritaarinen maailma ja sitten on niin sanottu länsimainen demokraattinen maailma. Ja mä uskoisin, että ja arvelen, että tämä tulee vaikuttamaan erittäin kovasti myös Suomen tilanteeseen tulevina vuosina ja vuosikymmeninä. Eli vastakkainasettelu on erittäin kovaa, ja mä itse ainakin joudun kysymään itseltäni, että olenko ollut jollakin tavalla naivi, että en ole tätä ymmärtänyt, ja tänään huomaan Petteri Taalaksen käsittelevän tätä samaa asiaa omassa kolumnissaan, eli tämmöistä mustavalkoisuutta, joka estää meitä ymmärtämästä täällä lännessä, jos voi näin sanoa, että suurin osa maailman väestöstä asuu autoritaarisissa maissa ja heillä on toisenlaiset arvot kuin mitä meillä on, erilainen käsitys demokratiasta, jos ollenkaan käsitystä demokratiasta, ja itse niin kuin koen semmoista pientä niin kuin jonkinlaista vaivautuneisuutta siitä, että 1990-luvulla varsinkin, kun olin vielä sangen nuori, niin pidin erittäin niin kuin itsestäänselvänä, että demokraattiset arvot menevät maasta toiseen, kun aikaa menee eteenpäin, ja voisi puhua ikään kuin tämmöisestä uskosta kulttuurievoluution tai paremminkin demokratiaevoluution. Nyt olen pettynyt tästä asiasta, mutta ajattelen sillä tavalla, että huolimatta siitä, että valtiot ja kansalaiset, heillä on erilaisia arvoja, niin olemassa isoja globaaleja kysymyksiä, joihin eri valtioiden pitää pystyä monella tavalla vastaamaan, ja viittaan ilmastonmuutokseen, ruokakriisiin, väestönkasvuun ja niin eteenpäin. Tässä selonteon asiantuntijakuulemisessa kiinnitettiin erittäin paljon huomiota näihin meidän prosesseihin sekä virkavalmistelun suhteen, ennakointiin valtioneuvostossa, jota korostettiin oikeallakin tavalla, samoin myös lainsäädännön sisältöön ja laatuun, miten saataisiin mahdollisimman hyvää aikaiseksi tänne eduskuntaan hyväksyttäväksi. Mutta itse pohdin kovastikin sitä nyt ja aiemminkin, että miten me pystymme yhteensovittamaan poliittisten puolueiden tavoitteet ja hyvän laadukkaan lainvalmistelun. Puolustan henkeä ja vereen monipuoluejärjestelmää ja sitä, että puolueilla on omat arvonsa ja omat tavoitteensa, ja meillä on edustuksellinen demokratia ja myös parlamentarismi, joka nykyisen perustuslain mukaan on erityisen tärkeä, mutta mietin sitä, että miten me nämä sovitamme yhteen. Korostamme jatkuvasti tietoon perustuvaa lainsäädäntöä, että sen pitää olla kaikkena pohjana, mutta ei puolueet ole vain tietolähteitä, vaan niillä on omat arvonsa, ideologiansa, ja katson, että tämä kysymys olisi hyvä ratkaista entistä enemmän. Tätä tehdään vaaleissa, hallitusneuvotteluissa ja sitten mennään niin kuin sitä myötä eteenpäin. Sitten
haluaisin sanoa vielä muutamat evästykset tähän asiaan liittyen. Ensinnäkin puolueille, älkää pelätkö tulevaisuutta, ajatelkaa enemmän tulevaisuutta kuin menneisyyttä. Pitäkää valmiina aina neuvottelutaidot, se, että maailma ei ole vain sitä tai Suomessa tehdä vain sitä, mitkä on puolueen omat tavoitteet. Pitää pystyä järkevään yhteistyöhön. Eduskunnalle totean sen, että eduskunnan pitää kehittää omia toimintatapojaan, vaikka edustuksellinen demokratia on tämän talon ydintä. Meidän on pyrittävä täällä löytämään tapoja, joilla demokratiaa vahvistetaan. Esimerkiksi nämä puntaroivat kansalaispaneelit. Ja ihan viimeisenä totean tulevaisuusvaliokunnan roolista, että pidän tärkeänä, että sen vahvistamiseen kiinnitettäisiin konkreettisesti huomiota ja mietittäisiin tässä talossa, miten siitä saataisiin entistä enemmän irti. Näillä sanoilla kiitän kaikkia puolueiden edustajia, edustajakollegoita vuosien ajalla tehdystä yhteistyöstä ja tämän talon virkamiehistöä ja koko henkilökuntaa. Kiitoksia. Kiitoksia. Edustaja Räsänen, olkaa hyvä.